Mä oon nyt suunnitellut konseptin, harjoittelen sitä, pyrin tuottamaan sisältöä, puhumaan nopeasti sekä teen työskentelyä audion kanssa. Haluan laadusta yksinkertaisesti hyvää. Mä oon nyt laittautunut, hiukset on kiinni, parta on kiinni ja kuteet yllä. Hieman on outoa olla kameran edessä. Eiköhän se siitä. Ja mulla on tossa pöydässä kiinni mikkiteline. Mä saan tän mikin kiinni milloin mä haluun. Ja voin sillä tuottaa sitten vapaammin sisältöä. Tähän videoon oikeesti halusin vaan kokeilla, miltä tuntuu pitää mikkiä niinku Rockistar. Mä sain just mikin kiinni. Siinä se on. Ja mä ajattelin valmistaa pienen vitsin teille, rakkaat katsojat. Niin. Kun puhuin kaverini kanssa tässä sisällöstä tähän projektiin, niin todettiin taas, että seksi myy. Ja jos seksi myy, niin hoidetaan se pois alta. Ja ei vaiskaan. Siinä oli se vitsi. Toivottavasti tykkäsitte. Tosiaan kädet on erittäin kuivana. En ole juonut tarpeeksi ja niihin tuli haava. Laitoin laastarin ja siihen suosituksena ihan simppeli apteekissa saatava mikroporeteippi. Helvetin hyvän tuntuneen sormessa, ei estä, rajoita, kestää pitkää aikaa, tyrehyttää ja ei maksa paljon. Tää on paras laastari kelle ikinä. Tosiaan mä improvisoin tämän tuotannon täysin yksin. Ja mä teen jotain oman kaltaista. Mä pyrin tekemään siitä viihdyttävää. Ja hauskinta siinä on se, että kun kaikki on improvisaatiota, niin lopputulosta en tiedä itsekään. Ja sen aika näyttää. Sillä aikaa kun sammal kasvaa, niin pyrin kehittämään tätä sisältöä. Muokkaustaitoja ja animaatioita, mitä ikinä mieleen juolahtaakaan. Ja mä haluan kaiken sen olevan jollain tapaa taiteellista. Ja sitoa siihen kokonaisuus kiinni. Kun sitten tulevassa mä oon rikas ja lihava, niin mä haluan itselle puusepän verstaan. Ja puusepän verstaan kautta sitten luon puu- ja epoksi-asioita, mitä ikinä haluan tehdäkään. Silloin mä teen tuotantoa siitä projektista, mikä on
sillä hetkellä tehtävänä. Tämä on pitkä video. Toivon mukaan mä oon hieman rentoutuneempi. Mä vielä harjoittelen, mutta se helpottaa päivä päivältä. Ja se on hauska huomata, koska ei tää ole vaikea. Mä pistän kameraa eteen, laitan play ja rupean läpisemään. Se on hauska tunne, että mä astun kameran eteen ja mä en tiedä, että mitä mä tuun sanomaan. Tietenkin mä käyn sen läpi ja ajattelen, että on tietynlainen konsepti, mutta mä haluan pitää sen sisällön semmosena, että se vaan tulee luonnosta. Se tulee improna ja se tekee siitä hauskan käsitteen. Sitä on hauska tehdä ja sitä on varmaan hauska katsoakin. Ja mä uskon, että tässä syntyy jotain. Mutta mitä, en tiedä. Kiitoksia. Seuratkaa ja jakakaa. Jakakaa sanaa Wood Boosterista. Mä haluun tehdä jotain hauskaa. Jotain hienoa ja hauskaa. Ja kaiken sen allekirjoittaa, että se on ihmisen tekemää. Mä haluan, että se on ihmisen näköinen teos. Mitä ikinä sitä syntyy.